Moikka kaikki! Kotoaitsista löytyy tosi paljon siivoukseen soveltuvia ainesosia, mitkä on ekologisia. Esimerkiksi etikka, edullinen, tehokas kodin siivouksiin. Sitten ruokasooda, varsinkin yhdistettynä etikka on erittäin tehokas. Ja sitten suola. Mutta näistä kannattaa tietää, mitä käyttää ja mihin käyttää, ettei tule vahinkoja. Siis seuraa meidän YouTube-kanavaa Siivoustupee, ja täältä löydät tosi hyviä vinkkejä erilaisiin kohteisiin. Jos sua mietityttää, että miten siivotaan joku tietty paikka, jätä meille kysymys. Me koitetaan vastata sulle mahdollisimman nopeasti, miten se voidaan siivota ekologisesti. Mukavaa päivänjatkoa!